Tervehdys taas. Viime viikonlopun satoa. Etpä vähän aikaa taas tullut kuvattua tai ainakaan sellaista YouTube-kelpaavaa matskua, joten jos tänään sitten vähän sellaista tässä askartelis. Tuli siivoiltua varastoja ja löytyi sitten tollanen. Eli kyseessä on säädettävä tasajännitelähde. Vähän on vuosien saatossa ottanut runtua. Ja jokunen ruuvi puuttu ja näin poispäin. Elikkä aikoinaan kun ammattikoulussa opiskelin 96-2001 tuolla Kouvolan suunnalla, niin ensimmäisen vuoden metallitöiden ja sähkötekniikan perusteisiin, ja musta olikohan elektroniikka vai mihin liittyen, oli sellainen kurssi, että piti askarrella tällainen. Eli kurssi piti sisällään metallitöitä, eli alumiiniprofiilista askarrelin tällainen kotelo, ja tehtiin upotuksia ja kaikkea muuta mukavaa. Pohjalevy on näemmä sieltä hukkunut johonkin, mutta siellä näkyy piirilevy. Ja takaanta tän näköinen vekotin. Eli kaikki ketkä on tollasessa oppilaitoksessa joskus aikoinaan opiskellut, varmaan pari vuotta ennen tuota ja tuo jälkeenkin, niin tää on niille tuttu laite. Eli siinä on niin kuin periaatteessa DC-puolen fuse 2 ampeeria. Ja sitten siellä on verkkopuolen 2 kappaletta 315 milliampeerin lasiputkisulakkeita. Minä äsken itse asiassa ennen kuin tätä aloitetaan videoa kuvailemaan, niin tarkistin sulakkeet ja totin, että ne ovat ehjiä. Jos mentäisiin tänne laitteen sisälle. Eli tällä hetkellä tämä kyseinen aparaatti ei toimi. Muistaakseni täältä on rekkula palannut. Mutta katsotaanpa, jos tän jossain vaiheessa saisi takaisin peuhaamaan. Eli. Niin perus vekotin kuin olla ja saattaa. Elikkä kevi menee runkoon niin kuin kuuluukin mennä. Sitten siinä on rengas sydän muuntaja, mikä on tollaisessa suojaboksissa, ettei sinne vahingossakaan pääse, ja kaikki AC-puoli on kuin myös tuolla suojauksen alla. Ja. Mitäs ihme? Kyllä. Eli tuossa nuo sulakkeet on suoraan 20-30. Siellä on sekä 0 että vaihe, kumpikin menee sulakkeen kautta. Ja sitten sieltä tullaan muuntajaan. Muuntajasta mennään sitten 2 ampeerin sulakkeen läpi piirilevylle. Sitten siinä on tasasuuntaus. Sitten siinä on oikeastaan loput roippeet siinä. Ja tuolla on sitten koko vekottimen NS. Sydän, elikkä LM317T. Säädettävä jänniteregulaattori, josta voi mennä maksimissaan 1,5 amperia virtaa läpi. Ja todennäköisesti tällä hetkellä tilanne on se, että siitä on aikoinaan mennyt vähän enemmän tuota virtaskaa läpi.
Siinä oli sellaiset pienet jouluvalot, jotka ottivat vähän jostain syystä vähän itseensä ja syttyivät palamaan. Ja eivät sitten todennäköisesti mennessään vähän tätä. Sitten todennäköisesti pitää vähän tätä siistiä, eli siivotaan nuo teipit huitsun hemmettiin. Ja sitten pitää tarkistaa toi potikka. Potikka, tämä ei ole alkuperäinen potentiometri. Se alkuperäinen potikka on joskus kannibalisoitu johonkin toiseen projektiin. Silloin kun tästä on tuo rekkula mennyt. Eli tuosta tohon tulisi säätönupikka. Tossa on valintakytki, jolla valitaan, näyttääkö mittari, näyttääkö se jännitteitä vai näyttääkö se virtaskaa. Tähän sen mukaan se ledi palaa, kumpaa se näyttää. Tällainen. Laitetaan siinä vaiheessa uutta videota, kun saadaan jotain tämän suhteen tehtyä. Tällainen tällä kertaa. Nyt vaikka mennään sitten vaikka tuon mixin kautta niin tuohon kahvikuppiin. Siinä on tällainen, jos joku joskus on vaiheessa tarvii ilmaista DJ-softaa, niin mix.org 3xL. Sieltä löytyy tällainen jokseenkin näppärä softa. Mutta tää oli tällä kertaa tässä. Se on moro.